Tervehdys maan kansalaiset. Tervetuloa videoni pariin. Olemme tässä juuri luokkamme kanssa menemässä kirjastoon päin. Mutta ajattelinkin tässä matkalla puhua teille hieman mielipiteitäni kirjastoreissusta ja Jeesuksesta. Aloitetaan nyt kuitenkin ensin kirjastoreissusta. Mitäs mieltä Juuso on kirjastoreissusta? No, ihan mukavaa. Tää tämmönen on. No onhan sehän mukavaa mennä kirjoja katsomaan. Meillä niitä vinkkaillaan ja otamme niistä parhaan kirjan. Jotkut ottavat lyhimmän kirjan, jotkut taas mielenkiintoisia. Nämä ovat normaalisti kaksi yleisintä kriteeriä kirjan valitsemisessa. Eikös näin? On. Minä en tiedä vielä kirjan aion ottaa, mutta minä varmaan miten tehdä tommosen tasapainon mielenkiintoisen kirjan ja lyhyen kirjan välillä. Mutta onhan tää vähän tää keli tämmönen vähän. Voimme liukastua ja tappaa. On. Kauhea keli. Se on elämää. Mut kuitenkin takaisin siis ei kumpikaan noista termeistä, vaan mennäänpäs Jeesukseen. Jeesus Kristus oli meidän kuoli ristillä siinä. Ristillä kuoli. Siis ihan oikeesti Jeesus oli hieno mies ja jos se olisi tullut niinku luojan kiitos, että se tuli niinku meille nämä käskyt niinku parantamaan, et otais muuten jottaisinkin helvettiin. Joo, hyvä Jeesus oli hyvä. Jeesus, näin. Mitäs ajatuksia Juusolla on? On. Okei. Mikäs on Juuson mielipide juutalaisista? On. Jaha, mikä mielipide Juusolla on kirjoista? On. Hienoja vastauksia. On. Niin on, näin on ihan mahtavia vastauksia. Mutta eipä tässä muuta. Nähdään seuraavassa videossa.